Vahdeista puhuu energiatehokkuudesta sen verran, että halusi niin painopistettä taloista alueelle ja nyt sitten Taru Hynynen Helsingin Energiasta kaipaa, tässäkin puheenvuorossa kaivataan kyllä vuorovaikutusta ja keinoja ja niin. Ole hyvä. Katsotaan, mä en tiedä lähteekö tämä käyntiin mulla. No niin, antaa tää rullaa täällä taustalla nyt. Mä kerron meistä puoli vuotta kestäneestä projektista, jonka mä tein Helsingin Energialle energiatehokkuuteen liittyen. Ja tää yhteys tuohon Lähiö 2072 on se, että siellä on näiden erilaisten hankekuvioiden alla oli sitten yksi tämmöinen pieni kun sävel plus energian kulutus, seurantapalvelun kehittäminen. Tämä on niin kuin hyvin, jos katsotaan koko Mellukylä, mikä on valtava alue, yli 30 000 asukasta, niin tämä projekti keskittyy yhteen taloon ja tähän yhteen pieneen netissä tällä hetkellä pyörivään ohjelmaan, eli nyt mennään aika syvälle. Tosiaan niin muotoilutausta, palvelumuotoilun näkökulmasta lähdettiin tuonne lähiöihin, eli tuossa alussa näkyy vilaus siitä läppärin ruudusta, eli tällä hetkellä tuolla netissä on olemassa tämmöinen hyvin insinöörimetodisesti kehitetty ohjelma, ja tarkoituksena se on ilmainen. Sen tarkoituksena olisi nostaa energiatietoisuutta, eli paljon sitä menee taloissa ihan sinne asukastasolle asti. Ja tässä projektissa fokuksena oli kaukolämpö, eli tuun tuolta lämmityksen puolelta, eli sähköt ja muut, niin ne on sitten vielä asia erikseen, ottaa aika isosta asiasta. Ja ongelmana on se, että sitä ei tällä hetkellä käytetä. Se on johtuen siitä, että ei tiedetä, että se on olemassa. Ja tosiaan insinööri vetoisesti tehty, niin se ei hirveän paljon lisäarvoa tällä hetkellä tuo, vaikea käyttää, kukaan ei ymmärrä mitä. Siellä puhutaan primäärienergiasta, kukaan kenen kysyy ei ikinä kuulkaan sanaa. Eli se lähtötilanne on tämä. Ja tämän projektin tarkoituksena oli keksiä, että miten ihan siellä niin kun mennään sinne kerrostalon ovelle koputtamaan ja kysymään asukkaalta, mitä se sulle se lämmitysenergia? Oletko ikinä kuullut, oletko ikinä aloitteen kokouksessa kysynyt tästä asiasta tai kuullut siitä mainittavan, että keskitkö paljon sinun lämmitys maksaa, kun maksat vaikka valtioyhtiövastikkeja? Tämä oli se ajatus, miten tuolle lähdettiin ja palvelun näkökulmalla ja myös käyttäjälähtöisyydellä, mikä oli myös tässä Lähiö 2072 yksi kantava teema. Ja jos tässä otsikossa puhuttiin keinoista, niin oikeastaan tämä koko projekti oli yksi keino, eli tuolla sähkötalossa ei ole hirveän usein totuttu menemään sinne niin kuin ihan asukkaiden lähelle. Ja tämä osallistavuus ja käyttäjälähtöisyys vietiin aika pitkälle, niin mä menin sinne fyysisesti, siirsin toimiston sähkötalosta kuukaudeksi Kaarikun ja Viitosen tämmöiseen kerhotilaan, johon virittelin siellä langattomia nättiyhteyksiä, avasin työmailia ja pistin lapun oveen asukkaille, tulkaa tänne, saatte leffalippuun, tulkaa juttelemaan. Mä olin siellä sitten ihan arkipäivät, tulin töihin, moikkasin näitä taloyhtiön ja hallituksen jäseniä riippukennossa siellä pihalla ja sitten vähän lähdin kameran kanssa sitten kyselemään ja koputtelemaan ovia. Ja ihan hyvin paljon sieltä löytyy asioita. Mä en nyt hirveän tässä on niin lyhyt aika, niin lähden niitä kaikkia tässä nyt kertomaan, mutta se mikä selkeästi nousi siellä esiin, eli Risto Ahonen sanoi minusta tosi hyvin tämän, että kun lähdetään siitä teknisestä viitekehyksestä sinne asukasviitekehykseen, niin sitten, että jos ruvetaan luomaan näitä niin sanottuja palveluplatformeja, tässä on ihan just siitä kyse, eli että miten me saadaan se mikä ikinä joku sovellus tuolla netissä ja kukaan tiedää nettiosoitetta, niin miten siitä saadaan niin sanotusti asukaslähtöinen palvelu. Ja se, miten se saadaan tietää on vaan menemällä oikeasti sinne asukkaille. Ja tässä tämän kenttätyön aikana, tai kuukauden aikana oli kyse tosiaan Kaarikun ja Vitosesta, joka kuului tähän hankkeen alueeseen. Ja mä puhuin siellä hyvin monelle asukkaalle, talouden hallituksen jäsenille, sitten on myös huoltomiestä, isännöitsijä ja aika iso kirjo ihmisiä. Ja sieltä nousi
muutaman asian mainitsen, kun ehdin, niin selvästi semmoinen niin ihan yksinkertainen tiedon puute ja sitten semmoinen näkökulmien, että se oli tämmöinen niin asukasnäkökulman vastakkainasettelu näihin, jotka tavallaan hallinnoi ja kenen käsissä ne langat on, eli ne, jotka lukee, oikeasti osaa lukea niitä raportteja, jotka huoltoyhtiö lähettää. Ja sitten kun taloyhtiön hallituksen jäsenet sitten keskenään näitä päättää, että nostetaanko astetta ylöspäin vai astetta alaspäin lämmitystä, niin yleensä asukas on se, joka sitten on hyvin siellä niin kuin ikinä kuulkaan koko asiasta, että tämmöistä puhutaan. Niin semmoista niin tiedon näkyvyyttä tarvitaan hyvin paljon. Ja se tiedon näkyvyyden rakentaminen pitäisi aloittaa sieltä, niin kuin, että asukkaat saadaan yhdistettyä sitten näihin niin sanottuihin käytännön päättäjiin, eli huoltoyhtiöt, isännöitsijät, hallituksen jäsenet. Ja sitten siitä vielä saataisiin rakennettua linkki palveluntarjoajaan, eli tässä tapauksessa Helsingin Energiaan. Ja Helsingin Energiasta voidaan sitten rakentaa linkki näihin erilaisiin sidosryhmiin, jotka voi sitten sitä kautta päästä sinne ihan asukkaan tasolle. Ja tässä nyt on näitä tämmöisiä kuvia pyörinyt. Tässä on yksi esimerkki siitä, miten se palvelun näkökulma otettiin tässä mukaan. Eli kun menin haastattelemaan puhumaan asukkaille, niin mä tein oikeasti jonkun, että 5 minuuttia aikaa tiedän vaikka jonkun kuitin, mikä, jos mä haluan puhua, miten energiahinta saadaan asukkaalle ymmärrettävään muotoon näytettyä, niin mä tein siitä niin kauppakuitin ja sanoin, että oletko ikinä nähnyt tällaisen. Niin heti se niin lähti se juttu, kun on joku konkreettinen, mistä puhuu, niin eteenpäin. Ja se kertoi siitä, että se kieli, miten niistä asioista puhutaan, on täysin ammattisanastoa näille ihmisille. Ja se mittakaava, mistä puhutaan, tuossa yhdessä kuvassa näkyy paljon megawatteja ja tuhansia euroja viivalla, niin eihän asukas tajua, että mitä on 14 000 energiakulua, jos puhutaan 244 hengen asukaspohjaisesta taloyhtiöstä. Että pitäisi niinku sitä mittakaavaa niinku tuoda sinne asukkaan tasolle. Ja siellä oli paljon muutakin, alkaen siitä, että ihmiset ei niinku osaa käyttää passereita. Tiedetään, että siellä on ruumiin, saa koskelulla, että sieltä tulee huoltomies lyömään näpeille, jos ne saa mennä koskeen ynnä muuta. Mutta sitä tarvitaan sitä asukaslähtöisyyttä. Ja siellä oli paljon muitakin löydöksiä, mitä mä nyt teen tässä nyt loppuslaidikin kesken. Mutta nämä tullaan ottaa huomioon. Meillä on Sävel Plus kehitystyö menossa. Mä oon siellä itse talon sisällöstä kehittämään. Ja nämä kaikki on tarkoitus saada oikeasti käytännössä sinne, että ne näkyy. Jos joku päivä teillekin tulee postista joku tommoinen huippu tai joku, niin se oikeasti on se keino, millä ollaan luotu se yhteys sieltä sähköposta sinne asukkaaseen päin. Nyt tää oli tämmönen tosi nopea. Kiitos. Kiitoksia. Mielestäni nostan olematonta hattuani siihen, että energiayhtiö näin merkittävällä tavalla jalkautuu kansan pari. Tämä on kyllä ihan niin kuin uudenlainen niin kuin vastaanpolo kaiken kaikkiaan. Ja varmaan ei voi liikaa tehdä työtä sen eteen, että miten energian hinta saadaan niin kuin ymmärrettävään muotoon ihmisille, varsinkin vielä kerrostalossa. Entisenä omakotitaloasukkaana vaan sanon, että se on omakotitaloasukkaallekin haasteellista, mutta että siellähän se on niin konkreettista, kun kaikki menee omasta pukkarasta ja joutuu tekemään päätöksiä. Tuossa taas tämmöinen reaaliaikainen energianmittaus auttaa hirveästi, että huomaat, että mitä on nyt niin kuin tapahtunut. Onko Tarulle kysymyksiä? Ole hyvä. Tuossa yleensä näyttölaitokset tuottaa myöskin vertailutietoa, että tietää omistajallekin, että keskimäärin tämmöinen rakennus kuluttaa tämän verran, sinun rakennuksessa kuluttaa näin paljon enemmän. Se tuo kyllä sitä ymmärrettävyyttä, tämmöinen vertailutieto. On, ja siis se vertailutieto, siellä on olemassa sellaisia toimintoja, jotka on käytettävyyden kannalta niin huonoksi tällä hetkellä, että ne ei ole ymmärrettäviä. Se vertailu on yksi niistä löydöksistä. Se pitäisi alkaa se vertailu sieltä kerrostalon, että jos yksi henkilö haluaa tietää, että paljon mun energiakulutus on asuntomittakaavasta. Sitten siitä voidaan lähteä zoomaan ulos, että okei, no paljon meidän taloon verrattuna tuohon viereiseen taloon. Se pitää niinku, se ymmärryksen rakentaminen alkaa ihan sieltä tosi pieneltä tasolta ja sitten ottaa huomioon se käyttäjän konteksti ja mittakaava, mitä ne kieltä puhuu. Tämä on kyllä hyvä. Nimenomaan taloyhtiön maailmassa
kateus voittaa kiimankin, että se on nähty niin kuin monen kertaan. Muistan, meillä oli yksi sellainen projekti, jossa aikana oli tehtävänä, että niin kuin tavallaan kaupunki myi valtion korjausavustuksia niin kuin taloyhtiöille. Meillä oli hyvin yksinkertainen idea. Se oli ollut nettiä, vaan käytettiin lehtiä ja niin poispäin. Julkaistiin niiden taloyhtiöiden nimet, jotka oli hakenut korjausavustusta, ja kysyttiin sitten niitä muita taloyhtiöiltä, että onko teidän isännöitsijä tehnyt niin kuin tätä hommaa. Puri kyllä tosi hyvin. Ei ollut kovin iso viestinnällinen innovaatio, mutta että näinä some-aikoina tätä voi käyttää vielä paljon tehokkaammin. Okei, sitten.